Aamu hämärätä tätä. Tiellähän on pilkkikaus nyt aloitettu. Vielä ei ole tullut. Mulla on siinä Loran se kaiku ja mulla ei ole tuohon pilkkianturia, mutta se on tuolla kesäanturilla. Mulla on vieressä reijässä se anturi tuolla putkella jo. Lähdetään koettelemaan tässä pikkuhiljaa ja otetaan sitä. Tämä on akkukaira. Niin tästä kun lähdetään reikkejä tekemään, niin tuohon vaan kaira. Minä tuen tämän koneen nyt ammoon niin kylykkeen vasten. Minä pistän tuohon sen kylykkeen vasten kiinni ja toisella kädellä kahvasta kiinni. Ja siinä on reikä. Joo, hiljasta on ollut. Ihan pari pientä sinttiä on tullut, mutta ei se on kummasen. Jyrrytellähän reikiä. Ensipurasu pilkintä saalista ei nyt tullut valitettavasti. Se on ollut tuossa Koivujärvellä nyt, niin isä on käynyt siinä 5 kertaa, niin olisiko 5 ahventa saanut. Mutta yksi niistä ahvenista oli 700 rammanen, että kyllä siinä on. Se on se sama järvi, mistä minä viime vuonnakin sain niitä isoja möllyköitä monena kertana, että kyllä siinä alkaa ahven kunnolla olla purulla, niin saalista vielä tullut. Ja muitakin järviä tullut tuossa sitten käytyä, mutta nyt on korkattu kaos ja kairokki vähän testattu siinä. Ja isällä on tosi iästä sama kaira koko ajan, tuo Neron kaira samalla akkuporakonnella käytössä, että se on sitä testattu enemmänkin, mutta itse pitäisi nyt